Ai että. Tänään on kaunis päivä tulossa. Hyvää huomenta. Meikällä on nyt uusi rutiini. Alkanut heräämään aikaisin. Aika aikaisin, nyt tosi aikaisin. Koska pitää ehtiä aamupalalle. Tässä hotellissa on niinku 2 rakennusta. Tää missä mä yövyn. Se on vähän vanhempi ymmärtääkseni. Sitten on tää uudempi puoli. Missä mä en yövy valitettavasti, mutta ei se on niin iso, se on varmaan. Tai en tiedä, kun en oo käynyt tuolla sisällä kauheasti. Tää aamupala oli vaihtunut tässä päivien välillä, mutta on sama aamupala, mikä oli ekana päivänä. Mä en ollut oikein sen fani. Mun mielestä Bolognese ja ylipäätään se eri ruoat ei ollut niinku mun mieleen niin paljon. Tää nyt on sama kuin se, mutta on tää niinku ihan menevä. Ei oo niinku ihan huonoimmasta päästä, et 5 € tästä. Ihan menevä, ihan fine. Ja yksi syy mihin otin aamupalaan oli, koska tässä lähellä ei oo ravintoloita tai kauppoja, niin on pakko tavallaan heti lähteä liikkeelle, jos haluaa ruokaa. Mutta jos on aamupala, niin ei tarvitse heti lähteä yhtään mihinkään. Pistää jäätelö. On kyllä parasta, mutta tää on ihan sikahyvää. On moni eri makuja kans, niin se on bonus. Tää jäätelöt yli yksinään on jo 5 € arvoinen. Ainoa ongelmaton aamu. Ei teen ainakaan tykkää heti aamusta vetää kauheasti sokeria, mutta kyllä kuuluu hinta, niin silloin syötään koko. Tulin nyt Nagon keskustaan. Tässä mä olin yhtenä iltana, kun mä tulin tänne hotellille, mutta ihan vaan pari minuuttia viipyin täällä, en ehtinyt tutkimaan aluetta. En tiedä, onko täällä edes mitään tavallaan tutkittavaa, mutta ei mulla ollut tähän päivään mitään suunnitelmia. Toi itse asiassa rakennus tässä näyttää ihan hienolta, niin mikähän toi on? Mä googletin nopeasti, niin toi tuossa takana on Nago City Hall, kaupungin talo vissiin. Niin aika jännän näköinen kaupungin talo. Se on pakko ostaa aurinkorasvaa, se on tärkeä. Ai että, näyttää kyllä vähän liiankin hyvältä. Siinä olisi joku Bang-leivä. Mitenköhän tässä on? Se on vaan euro 20. Juusto ja kinkku. Napataan nyt tää ja toi leipäkin näytti niin hyvältä, niin otetaan semmonen. Söin näitä aikaisemmin, oli ihan sika hyviä. Otetaan yksi tämmönen. Sain vielä kaupan päälle tämmösen Let's Go. Niin se oli 50 jeniä tuolla, mikä on 30 senttiä. Mä sitä, että silloin aikaisemmin oli yli euron. Toi oli 3 kertaa halvempi. Oli kyllä ihan hieno toi rakennus. Tai sillä lailla se erottuu joukosta. Mä kävin tosta ohi ja katsoin, että onpas oudon näköinen. Niin mä oli pakko mennä sisään. No niin, muutaman sivutehtävän jälkeen löyttiin vähän isompaan kauppaan. Toivottavasti löytyy sitä aurinkorasvaa. Mä en muuten tiedä, mistä sitä alkaa etsimään. Jostain apteekista ehkä. Let's Go, löytyy aurinkorasvaa. Mä en tiedä mikä näiden ero on. Nämä kaikki plus 50, mikä on ihan hyvä, mutta mä en tiedä miten nämä eroaa toisistaan. Niin mä otan varmaan tän vaan ihan yksinkertaisimman näköisen. Napataan yksi limppari. Ja viimeisinä, mutta ei vähäisimpänä, otetaan teriyaki chicken onigiri. Rakkautta on kaikkialla. Pitää vaan katsoa ympärille. Ja on kyllä nätti ranta, kattokaa. Mut ei oo niinku yhtäkään uijaa. Niin se on vähän sillä, että saakohan tässä sitten oikeastaan edes uida. Paitsi vois tsekkaa UV-tasoa, mä en oo nyt tsekannut sitä tänään. Tässä lukee, että 12. 1 to 4 p.m. Oh my days. Okei, no ollaan tässä hetki, jos toi 12 nyt pitää paikkansa. Syödään eväät ja jatketaan matkaa.
hyvä pikku välipala ja rentoutumishetki siinä rannalla. En käynyt kuitenkaan uimassa, kun ei ollut niin uimisfiilis, mutta ehkä mä käyn vielä tässä päivän aikana, kun kello ei oo vielä kauheesti. Let's go, löytyy snorkkeli. Varmaan otan vaan tän, ei tässä kyllä kauheasti todella vaihtoehtoja. Let's go. Kuunnelkaa tehdään suhiraa. Näyttää aika hyvältä. Tää on aika hyvä. En tiedä, niin mä voin grillata tässä. Mun mielestä on aika hyvä jo, niin sitä lähtis kyllä grillaamaan yhtään enempää. Ehkä toi myös, jos haluu kuumentaa, niin lämpimellä. Solid ateria, nyt on massu täynnä ja hyvä mieli. Yksi asia, mistä mulla ei oo hyvä mieli, on mulla ei ollut suklaata naamassa. Mä kävin vessassa ja katsoin peilistä itteeni. Mulla on koko päivä ollut suklaata naamassa siitä suklaaleivonnaisesta. Mut näitä sattuu. Nyt suunnataan bussipysäkille. Mä kävelin tuohon kauppaan tai tänne alueelle ylipäätään 2 kilometriä. Nyt kävellään takaisinpäin. Ei ollenkaan haittaa kävellä. Täällä on niin mahtava sää ja on aina kiva tutkia uusia alueita. Silloin varsinkin kun on energiaa. Jos on kävellyt joku 40 000 askelta, niin silloin on sillä ihan puhkea. Ei pitää yhtään kävellä. Mutta kun mä oon kävellyt joku 15 000 askelta vaan, niin ei oo ollenkaan paha kävellä. Ja suunnataan bussipysäkille. Kävellen ja bussilla menee 50 minuuttia. Mut kävellen menee 73 minuuttia. Melkein vois kävellä, mutta mä nyt kävellä tonne bussipysäkille. Se kyllä on 5 kilometrin kävely. Onko se paljon? Ei se kyllä oo kauhean pitkä matka. Sillä loppujen lopuksi pitäis vaan kävellä. Tää on muuten eka paikka. Mä oon käyttää pelkästään käteistä busseissa. Niihin käy joku IC Card, mutta ei tää Icova Card. Joku käy ja jossain bussissa käy kans pankkikortti. Se on vähän jännä, että tavallaan joutuu vaihtelemaan sitä systeemiä, että joissa mä käytän pankkikorttia. Yhdessä mä onnistuin käyttää Icova Korttia, mutta suurimmassa osassa käyttää käteistä, et ei se oo ongelma. Mä en vaan jaksais nostaa aina uutta käteistä. Kyllä se aika hyvin näkyy se auringonlasku. Tässä aamupalalla jälleen kerran nää rotateittaa 2 eri aamupalaa, eli eilen oli eri, tänään on eri ja huomenna on varmasti sama mikä oli eilen. Mutta on nyt ihan hyvä, että on 2 eri aamupalaa sen sijaan, että vaan 1 ihan sama aamupala. Tässä on pekonia, kananmunia, kanaa ja crazy tällä hetkellä. Siellä on vähän muitakin vaihtoehtoja, mutta ei mitenkään kauheasti eroa niistä samoista mitä oli eilen. Tässä on niinku kananmunia, mutta on niinku vaan eri tavalla kokattu. Määränpäänä toi saari tuolla sillan toisella puolella. Tuo oli itse asiassa alun perin yksi paikoista, mihin mä suunnittelin, että mä yöpyisin. Mulla oli 2 vaihtoehtoa siinä vaiheessa, kun mä olin lähdössä tänne Pohjois-Okinavaan, niin tossa oli eka yöpaikka, mitä mä mietin, ja toinen on toi, missä mä nyt on yötä, ja se hintaisi oli aika paljon, niin mä olin sillä, että mä otan tän, mihin mä nyt päädyin. Ainoa ero olisi ollut tietysti, että tuolla olisi ollut keittiö, ja keittiössä on se, että keittiö on niin kuin semmonen, minkä pohjalle rakentaa rutiini, että pystyy itse kokkaa ruokaa, itse tehdä ruokaa ja semmosia ruokia, mitä haluaa itse tehdä. Mut nyt mulla ei oo keittiö, mutta ei se oo ollut maailman loppu, hyvin mä oon selvinnyt ilmankin. Mut suunnataan tonne, näyttää aika hienolta saarelta. Sasako Island, vai mikä sen nimi oli. Joku semmonen, siitä on 2,5 kilometriä suunnilleen tästä. Siinä on meidän hieno siltamme. Tää on 800 metriä pitkä. Ei nyt mikään niinku super pitkä, mutta sen verran pitkä, että on siinä käveltävää. Meillä on nyt iso päätös edessä, että mennäänkö tohon rannalle
mikä näkyy tuossa sillan alapuolella. Taitaa jatkuu tähän. Vai mennäänkö me Sesoko Beachille, mikä on tän saaren ihan toisella puolella. Sinne on 2,5 kilsaa kävelyä nyt tästä. Eli mä olisin kävellyt jo 5 kilsaa. Ei se kai haittaa tämmöisessä säässä kävellä, niin kävellään vaan. Tietää, että ollaan lähellä, kun alkaa kylttejä jo näkymään. Ja tuossa näkyy mennyt bussikin. Ei kyllä kauhean usein mene. Kello on nyt joku 12, niin ei kyllä 2 tuntia kulje yhtään mitään. 1,3 kilometriä, ai, on vielä matkaa. Tässä on jonkun viljelmät. Haisee semmoisesti lannallekin, niin joku maatila varmaan tässä jossain lähellä. Mitäköhän tää on? Ja tässä viljellään. 2 kuuman kollin tiet kohtaavat. Nyt se katos. Damn. Let's go. Mä mietin jo hetkenä, että löydäänkö mä tänne ikinä. Tää on 800 metriä pitkä tää saari, meidän siis ranta. Täällä on kyllä semisti porukkaa, ei nyt kauheasti itse asiassa, mut sillä lailla enemmän kuin mitä muilla rannoilla on nähnyt. Tuossa kävellessä tuli sen verran kuuma, niin mä suuntaan kyllä suoraan pulahtamaan tonne. Nyt mä otan mun snorkkelin eka kertaa testiin, let's go! MP mun hullu vedenalaiskuvaussysteemi. Sitten en tiedä saanko yhtään hyvää kuvamateriaalia tuolta veden alta. Siis toi ranta on ihan duudu. Toi on niinku täynnä toi vesi kun menee tonne veteen, niin niinku teräviä kiviä, teräviä kohtia, johon kaikki on niinku terävä. Itse nyt kävellä siellä, niin saa pakosti jonkun terävän päälle ja sattuu niinku käytännössä koko ajan kävellä siellä. Et se on aika vaikea uida tossa, tossa näkyy kun nuo porukka ui tuolla. No kohta varmaan näette, että toikin alkaa olla kivuissa kun se astuu niiden juttujen päälle, mutta sä yrität uida tuolla. Niin se on ihan sika matalaa, se on niinku tosi matalaa, niin ei siinä niinku voi kunnolla uida, että se sun uiminen on niinku sitä, että sä ryömit kädet niinku sitä pohjaa pitkin aika lailla, että ihan sika epämukavaa mennä tonne veteen, ei oo niinku yhtään nautinnollista. Et ihan niinku suoraan duudu-ranta, jos oot Okinawassa, älä tuu tänne rannalle. Tää on vielä joku niinku turistinähtävyys olevina ihan surkea. Ja mä astuin jonkin terävää, kattokaa. Tossa näkyy, miten näkyy kauhean hyvin tässä mun kamerassa. Täällä on niin kirkasta, mutta tossa näkyy ai. Tällä hetkellä se punottaa vähän kipeä, toivottavasti ei ole oikeesti mikään myrkyllinen. En usko, että on, mutta koska tuolla ui kalojakin ihan vapaasti, niin tossa ei ole mitään verkkoa, niin sehän voi käytännössä olla mitä vaan. Minkä päälle mä astuin, mä veikkaan, että se oli vaan terävä kivi, niin ei oo mitään sen vakavempaa, mutta vähän niin kuin on kipeä tällä hetkellä. Uimisen suhteen tää ehkä on ihan paras ranta, mutta on kyllä nätti ranta. Hienot nää kalliot ja hienot näkymät tonne merelle. What a waste of love. Ai että se lämmiti tän kananmuna voileivän. Pitää jatkossakin. Mä jätin just mun kännykän johonkin, jos ei se nyt oo tässä repun alla. Käyn nopea tossa venillä, jos se jäi sinne. Löytyi kännykkä. Oli kädet ihan täynnä niinku tavaraa ja ruokaa, niin en edes tajunnut. Ekan kerran mä taisin jättää kameran johonkin. Just tän kameran. Johonkin kauppaan sekin löytyi, mutta aina säikähtää kyllä hetkeksi. Minkä tän kameran nyt pistää? Tässä ei oikein hyvää paikkaa. Oon kyllä viihtynyt Okinawassa hyvin ollut. Tosi rentoa, tosi mukavia päiviä. Kaikilla tavoin positiivisia kokemuksia, kanssakäymisiä. Ainoa missä mä en nyt oo tykännyt tässä mun uusimmassa hotellissa on, että siinä ei ole ravintoloita lähellä. Mut muuten on ollut ihan mahtavaa. Katsotaan onko tää nyt kanaa vai mitä. Meikä on huomannut, että tosi usein on semmonen fiilis, että istuu vaikka jonkin just alas, niin kuin nyt kun mä istun syömään. Niin kaivaa vaan kännykän esiin. Ja alkaa selaa jotain TikTokia ja näitä.
Mä nyt oon vähentänyt sitä. Mä oon pyrkinyt siihen, että kun mä oon jossain näin kauniissa paikassa katsomassa maisemia, niin silloin mä katon maisemia ja syön siinä samalla. Ei mun tarvii olla kännykällä. Tää näyttää ihan kanalta. On kanaa. Mun mielestä tää on hyvä idea laittaa paistettua, friteerattua kanaa myyntiin tuollain just rasiaan tai kylmään. No tää ei ollut kylmässä, mutta koska ei se pysy sopeena, ei taas sopeeta. Mut yllättävän hyvää. Mä en tiedä, onko täällä joku eventti, kun tuolla on valot päällä. Tuskin nyt sentään, mutta hyvä päivä nyt takana. Aika lailla rutiini alkaa tässä muodostumaan, että herätys sinne 7 aikoihin aamupalalle, sitten vähän editointia aamupäivästä 12. Yleensä aina menen samalla bussilla 12.09 vai monelta se lähti. Siihen bussiin, sitten illalla 6-7 aikoihin. Kiirutaan tuohon valoihin, kun Japanin valot on niin pitkät, niin kävellään nopeasti. Mutta sitten 6-7 aikoihin ollaan aina hotellilla ja sitten vähän editointia siinä. Ainoa ongelma, mikä mulla on tossa illalla editoidessa, että välillä se venähtää ihan helposti, että innostuu editoimaan, on hyvä flow. Heit kello on yhtäkkiä yli 10 tai 11 ja pitää ehtiä ajoissa nukkumaan, mutta muuten on ollut niinku hyvä rutiini, on tykännyt. Ainoa mikä tästä puuttuu on kuntosali. Niinku, jotenkin tuntuu, että se on vaan vaikea mahduttaa vielä, kun tässä ei ole kuntosali lähellä taaskaan, niin minne mä menen treenaamaan, menee tunnin päähän. Niin yhtäkkiä koko päivä menee siinä, mutta niinku hyvä rutiini tällä hetkellä, hyvä meininki. Tykkään tosi paljon olla täällä Okinawassa ja huomenna on uusi päivä, niin nähdään huomenna. Mä oon nyt tehnyt semmoista treeniä Snapchatin puolella, että joka aamu mä kerron 3 asiaa, mistä mä oon kiitollinen. Ja nyt Snapchatin sijaan täysin tähän, just nyt. Mä oon kiitollinen siitä, että mä en kuollut yön aikana jonkin myrkkyyn, minkä mä olisin saanut siitä, minkä päälle mä astuin siellä rannalla. Oli varmaan vaan kivi, joten ei hätää. Sitten mä oon kiitollinen siitä, että sä pistit tykkäät tähän videoon. Ja mä oon kiitollinen siitä, että tästä tulee hyvä päivä. Noniin. Jos haluat tähän lisää snappikontsaa, niin lisää mut Snapissa. Fabian Ronkainen. Täällähän on nätti ranta. Ei oo kauhean kuuma tällä hetkellä, mutta toi näyttää semmoiselta rannalta, mitä mä toivoin eilisen rannan olevan kautta vähän lähempää. Joo, tuolla ei näytä olevan mitään kiviä tai mitään pohjassa. Oi että, toi näyttää kyllä mukavalta. Kohta lähtee vene. On muuten hemo tuulinen päivä, varmaan tuulisin päivä tähän mennessä. Huomenna lupassa jotain sadetta ja ukkosmyrskyä, että se on varmaan vielä pahempi, mutta täällä on oikein lämmin ja hyvä sää, niin ei tää tuuli haittaa mitään. Jos katsotaan tarkkaan, niin tässä näkee jo noita kaloja, mitä varmasti näkee kohta tuolta veneeltäkin, mihin me ollaan menossa. Tosta voi kans ostaa ruokaa noille kaloille, 200 jeniä, mutta ongelma on, että mulla on just varaa ostaa ruokaa itselleni, niin ehkä mä en tällä kertaa osta noille kaloille yhtään mitään. Oli kyllä nättejä kaloja. Meikä tuli nyt semmonen sukellushimo. Kun mä kattelin niitä, kun ajattelin, että olisi kiva olla siellä itse vedessä niiden kalojen kanssa. En ollut suunnitellut mitään sukellusjuttua, kun ne maksaa jonkun 60-200 euroa. Totta kai löytyy kalliimmallakin, jos haluu. Että ne on aika kalliita keissejä, mutta meikä varmaan jonkun sukelluksen varaa. Mä oon snorkelaillut jonkun verran, mutta se nyt ei ole sama asia. Varsinkaan kun noin rannat, missä mä oon snorkelaillut tähän mennessä, on ollut aika doo-doo. Niin pitää löytää hyvä ranta sitä varten. Mutta nyt suunnataan... No, näette kohta mihin. Tähän on pitkät. Tää vaan jatkuu. Tää on Sigma-susi yksin äärettömässä meressä.
Tää ei oo varmaan eettisesti väärin, kun nuo kalat on tuolla vapaasta tahdostaan. Totta kai tonne tiputetaan ruokaa niin tähän tornin ympärille, että ne kalat on tässä. Mutta ne saa olla tässä tai ne voi lähteä uimaan mihin vaan, niin tää on varmasti ihan fine. Jos sulla on ahtaa paljon tommoa, niin tää kyllä ei oo oikea paikka siihen. Täällä on aika pienet käytävät, just jos mahtuu niin ohittaa muut ihmiset. Ja jos täällä olisi yhtään enempää ihmisiä, niin mä kyllä lähtisin jo vetämään. Mutta täällä on nyt sillä hyvin tilaa. Ei ollut kauhean syvä toi torni, oli ihan siisti nähdä niitä kaloja tuolla vähän lähempääkin. Niin kuin tuolta laivasta ja tuolta tornista. Toi maksoi joku 15 €, et ei oo kauhean paha. Yhtäkkiä alkoi paistaa aurinko, niin pitäisikö tässä pulahtamaan mennä? Ei ihme, että toi ranta näytti niin hyvältä. Se maksaa 5500 jeniä, eli 30 €. Yli 30 €, että pääsee uimaan. Päivä mennyt ihan sikanopeasti. Kello on jo 4:30, pitäisi nappaa ruokaa jostain ja sitten suunnata hotellille. Kun ei iltaisin oikein jaksa valvoa, kun aamupala on sitten aina aikaisin, niin mitä muutakaan voi tehdä, kun suunnata hotellille. Tuntuu, että nämä päivät on mennyt ihan sikanopeasti. Niin kuin mä oon ollut täällä jo 10 päivää. Ja nyt on just 10. päivä Okinawassa. Mä en tiedä miten mennyt niinku ihan sikanopeasti. 10 päivää Okinawassa, 7 viikkoa Japanissa. Niinku jotenkin tuntuu, että päivät vaan menee niinku ihan hetkissä. Et mä herään, käyn aamupalalla ja sit niinku lähden ulos ja päivä on niinku hetkessä ohi. En tiedä. Törkeen kova nälkä tällä hetkellä. Mä tajusin, että eihän mä syönyt yhtään mitään sitten aamupalan jälkeen ja kello on jo 4:30. Mä aamulla oli toi video, missä mä olin syömässä McDonald'sia. Ja nyt mulla tekee mieli McDonald'sia, joten me suunnataan McDonald'siin. Mä mietin, että onko mä ansainnut sen, voiko mä syödä Mäkkäriä, onko mä syönyt sitä liian usein viime aikoina. Mutta nyt kun mä oon ollut Okinawassa, niin mä oon käynyt Mäkkärissä 2 kertaa. Eka kertaa oli kun mä söin jäätelön ja toka kertaa oli kun mä söin ranskalaiset. Joten nyt voi mennä hyvillä mielin. Mä oon ansainnut, että menen Mäkkäriin mättösafkille ja syön ihan kunnon ison mäkkiateriaan. Ainoa inhottavaa mikä tässä nyt on, että seuraava bussi lähtee 40 minuutin päästä. Ja mä kävelisin sinne Mäkkäriin, mutta tästä on tosiaan 8 kilsaa takas Nagoon, niin meikä kävelee nyt tätä bussipysäkkiä. Kun tuossa on ollut bussipysäkki mun takana, kun 40 minuuttia on niin pitkä aika, niin mä tyyliin eihin kävelee joku 3 pysäkkiä ja sit mä saan vielä halvemman sen lipun. Let's go! Tässä on kyllä 2 aika hyvän näköistä ravintolaa. Tossa taas Okinawa Udoni ja tossa toisessa oli Ikakaiya, missä on niinku grilliruokaa tavallaan. Miksikään sitä kutsuisi, en tiedä sen oikeat nimeä, mutta Mäkkärissä on se hyvä puoli, koska huomenna on sateinen päivä, niin mä ajattelin, että mä käyn kaupassa nyt ja ostan semmosia ruokia, mitä voi vaan olla hotellilla huomenna, koska huomenna on täydellinen päivä sitten editoida ja olla hotellihuoneessa, kun sataa ja ukkostaa, niin mä voin kanssa ostaa Mäkkäristä jonkun hampurilaisen huomiseksi, mikä säilyy varmasti huomiseksi, niin mennään Mäkkäriin nyt, kun on mun mielessä sitten ehditään syödä kyllä Okinawa Udonia vielä useamman kerrankin. Mä oon syönyt aika monta kertaa, itse asiassa sitä on ollut ihan sika hyvää. Voisinpa sanoa, että se on ollut parasta raamenia, mitä mä oon syönyt. Mutta miten kun se raameni, se on Udoni, että se on vähän eri. Pakko ränttää näistä Okinawan busseista. Siis nää on aina myöhässä. Mä en tiedä, onko ollut yhtäkään bussia, mikä on ollut Okinawassa ajoissa, mikä on sillä tosi iso ero Japaniin, siihen pääsaareen, koska siellä kaikki on aina ajallaan, niin kun ne on tosi harvoin myöhässä. Ja täällä on niin kaikki bussit ollut myöhässä. Nytkin mennyt 5 minuuttia ja nyt niin maailmanloppu. Mutta olisi niin kiva tietää, että tuleeko sitä bussia vai pitääkö meikä lähteä kävelemään, kun seuraava bussi lähtee tunnin päästä. Pidetään nopea kuntopiiri, kunnes se bussi tulee. Ja 1, 2, 3. Ai, siinä oli ihan liikaa urheilua meikälle. Ei se ollut kuin 15 minuuttia myöhässä nyt. Mennään Mäkkäriin. Tuossa on näköjään kans Hotomoto ja All American Food. Tuossa on toi Mäkkäri. Täällä on joku spesiaaliburgeri. Mikähän toi on? Chicken Tatsuta. Täällä on oudon hiljasta täällä Mäkkärissä.
Mä olin niinku onkorukkaa, mutta kukaan ei puhu. Eikä mitään ääniä. Tässä on tää Anime Burgeri, eli ihan sikan ruokaa. Ranskalaiset 15 minuttia burgerin. Kauhean nälkä, niin pakko syödä, kun on nälkä. Oudon muotoinen, siis ollut salaattiikin, mutta mä olin salaatin pois. Oli vielä terveellistä. Mitä mieltä muuta te ootte? Ootko käynyt paljon nyt Mäkkärissä? Mä oon käynyt Mäkkärissä noin 10 kertaa koko reissun aikana, niin 7 viikon aikana. Tai ylipäätään syömässä semmosia roskaruokia, niin kuin Domino's tai Pizza Hut tai Burger King, niin yhteensä kuin 25 kertaa. Et se nyt ei oo kauhean pahasti 60 päivän aikana. Et se on niin kuin... No, joka toinen päivä, et on se sillai. Se on nyt joka 3. päivä ehkä realistisesti. Ei nyt kauhean paha oo, mutta on silti aika usein. Siinä oli aika lailla meikän viimeiset 3 päivää Okinawassa seikkailua. Pääosin vaan rentoutumista, en oikeastaan tehnyt mitään ihmeempiä juttuja. Otas tää mun jalka, kun se on ollut semi-kipeä koko päivän. Ei soppa, ei näytä miltään, mutta se on vaan jännä, yllättävän kipeä. Kipeä vieläkin, kun mä astuin kiven päälle siellä rannalla eilen, mutta meikäläinen lopettaa tämän videon tähän. Tulee varmaan vielä 1 Okinawa video mahdollisesti. En oo ihan varma, koska tää on huomenna on vikapäivä, kokonainen päivä, kun mä oon tässä hotellilla, mutta huomenna on myrskysää, niin en varmaan lähde yhtään mihinkään. Mut sen jälkeen en oo varma, lähdenkö jo takas Japanin pääsaarelle vai pois Japanista vai onko vielä Okinawassa vai minne suuntaan. En oo päättänyt vielä meidän fiiliksen mukaan. Mut meikä lopettaa tätä videon tähän, uskokaa itteenne, niin voit saavuttaa mitä vaan. Let's go!